Minäpä kerron teille storytimen. Kun minä olen miettinyt, että miten sitä saisi enemmän näyttökertoja ja näyttökertoja videoille, niin nämä ne storytime videot, nehän on aika suosittuja, niin minä ajattelin itsekin kertoa semmoisen tarinatuokion. Minä kerron siitä, kun minä sain syytteen eläinsuojelurikoksesta. Kävi tuossa vuosi sitten sain se syytteen, se oli 3 vuotta sitten tapahtuneesta tapahtumasta ja tuli melko yllätyksenä itselleen. Eli kaikki alkoi siitä, kun Facebookissa oli tämmönen ilmoitus. Asuin silloin vielä Kajaanissa ja kävin koulua ja tein töitä täyspäiväisesti, niin Facebookissa oli ilmoitus, tämmönen joku nainen oli laittanut sinne ilmoituksen siitä, miten se tarvitsee koiranhoitajaa. Että sen, kuulemma sen koirat ei tule toimeen ja se tarvitsee sen toiselle koiralle hoitajaa viikoksi ja se oli semmoinen Cocker Spanielin pentu nimeltään Aatu, tämä koira. Ja minä nyt heti laitan sille viesti, että asuin silloin omassa pienessä yksiössä ja näin. Niin ja syysloma oli alkamassa justiin, niin mietin, että nyt pystyisi ottaa. Niin laitoin sitten silleen, että minä voin hoitaa sitä ihan... En minä siitä mitään palkkaa siis ottanut tai muuta esille. Niin sanoin silleen ja sehän heti, että onpa ihana, että kuulostaa mahtavalta, että pystyt, kun on sulla syyslomaa viikkoja aikaa hoitaa tuolle, niin minähän sitten otin sen ja se tuli sitten seuraavana päivänä se koira ja minä asuin linja-autoaseman vieressä silloin, niin se nainen tuli Sotkamosta Kajaaniin linja-autolla ja sen koiran kanssa ja menin siitä linja-autoasemalta sitten hakemaan sitä koiraa ja heti ekana semmoinen mielenkiintoinen, tai jäi mieleen just, kun se nainen oli siellä istumassa ja se koira oli sen sylissä niin kuin vauva-asennossa, vaikka se oli 1-vuotias se koira ja se oli niin kuin piti sitä sylissä vai ja sitten se antoi mulle yhden kipoon ja 2 pussia semmosia koiran raksuja, että näitä syötä sille sitten ja nämä anna. Ja minä, että joo, ihan hyvä, että onko tälle talutushinnaa? Se näin, että jos sulta joku narunpätkä löytyy, niin silloin ihan hyvä. Sitten minä, että okei, no joo. Että ensinnäkin se oli, että sillä ei ollut talutushinnaa antaa sille koiralle. Ja heti kun se lähti, niin sitä alkoi justiin, mulle alkoi selvitä, että se koira on tosi se oli semmoinen läskiluuranko, että sitä oli pelkästään syötetty, sitä ei ollut käytetty ulkona yhtään. Se nyt varmaan johtui myös sen naisen koosta, että se oli vähän isokokoinen nainen ja minä vieläkin muistan, sen nimi on Leena. Tämä tapahtui siis 4-3 vuotta sitten. Niin se ei osannut käydä se koira lenkillä. Se heti kun mä sain sen, niin koitin, lähdin käyttää lenkillä, mulla oli itsellä narua justiilla. Jota käytin sitten lenkkinarruina, mutta se ei osannut kävellä. Se niinku vaan käveli pari askelta ja sitten pysähtyi ja sitten taas johonkin toiseen suuntaan. Ja minä koko ajan koitin silleen, että tehdään lenkkiä, mutta ei se eka osannut ja se ei osannut juosta. Ja minä, että ei hyvänä aika, että onko tätä ikinä urheiluttettu, tätä koiraa. Sitten minä rupesin pitää sitä hirveän hyvää huolta. Ruokin niinku, se oli tosi, ensinnäkin se söi koko ajan, jos sille antoi ruokaa, niin se söi. Niin minä nyt ekana aloin just säännöstelemään sen ruokailua, että ei se nyt koko ajan pysty syödä, että sen takia se onkin tuollainen läski. Niin aloin lenkittää sitä, kävin joku 3 kertaa päivässä sille lenkille ja sitten heti parin päivän päästä jo alkoi huomaa, että se alkoi innostua paljon enemmän asioista, se heilutti häntä ja kaikkea tämmöistä ja se alkoi juosta, se alkoi oppimaan juosta lenkeille ja se oli koko ajan ihan innossa ja kun alussa se oli kunnon masentunut se koira. Sitten mulla oli syyslomaa siinä loppumassa ja se koira, se jotenkin haisi tosi pahalta välillä. Minä nyt ajattelin, että se on se turkkisen, joka haisee siinä, niin en nyt sen enempää välittänyt, mutta sitten kun se viikko oli tosissaan, olin hoitanut sitä koiraa, niin oli se sovittu noutopäivä, että se tulee se nainen hakemaan, niin sitten kun mä rupesin laittamaan sille viestiä, niin se sanoo, että sori, että mä oon Helsingissä nyt, että mulla on koiranäyttely täällä, että pystytkö vielä pitää pari päivää. Sitten minä, että
Okei, vähän outoa, että jos sovitaan päivää ja ei ilmoita mitään ja minun pitää alkaa kyselemään ja sitten se ei ole tulossakaan hakemaan. Sitten se sanoo silleen, että no okei, mutta ymmärrän, että mulla alkaa taas koulu, että minä en pysty olla kotona yhtään hoitamassa sitä niin kuin 2 päivän päästä enää, että sitten pitää viimeistään tulla. Meni pari päivää taas. Kysyin taas, että mikä se homman nimi. Se sanoi, että joo, sori, mä oon Kuopiossa tällä hetkellä, vanhempia menen moikkaamaan tänään, että en varmaan tänään ei hakemaan, että sori. Sitten minä, että no okei, onpa erikoista, no huomenna tuut hakemaan sitten. Joo, huomenna tuun. Huominen päivä. Kello alkaa olla 8 illalla ja ei mitään kuulunut. Koitan soittaa. Ei vastaa, numero ei ole käytettävissä. Sitten laitan justiin WhatsAppilla alan laittaa viestiä sille, että mikä helvetin homma tämä nyt on, että dumppaat koirasi mulle ja ei mitään kuulu sinusta ja tälleen. Niin justiin kun siitä ei kuulunut sen jälkeen, niin me oltiin sitten viemässä lähin kaveritten kanssa sitten viemään sitä koirahotelliin ja sitä koiraa. Ja yhtäkkiä mulle soittaa sitten joku tyyppi. Se soittaa, että hei, sulla on semmonen cockerspanielin pentu, että voit tuoda sen tänne hoitoon. Eli se nainen, jonka koira mulla oli hoidossa, se oli laittanut Facebookiin uuden ilmoituksen, että koira tarvitsee taas hoitokotia. Ja nyt se oli vierittämässä sitä tälle uudelle tyypille. Siellä oli semmonen nainen, jolla oli cockerspanieleita muutenkin, että se oli menossa hyvään perheeseen. Niin minä nyt sanoin sitten sille, että kerro eka sen tilanteen, että no tässä on vähän erikoinen homma tämän omistajan puolelta, että ei ole niin kuin minkäänlaista systeemiä ollut ja näin, niin vein sen kuitenkin sitten sinne uuteen perheeseen ja sitten se meni sinne ihan hyvin ja sitten seuraavana päivänä mulle tulee aamulla soitto siltä uudelta perheeltä, että Herran Jumala, että Aatu ei nukkunut koko yönä ja oli aivan kauhuissaan ja kusi lattialle ja kaikkea ja sitten sillä oli tassu. Siis toinen, sen tassu oli tulehtunut. Eli ilmeisesti tämä omistaja, ennen kuin se mulle tuli, niin se, kun se selitti mulle jotakin, että sen tassu on jäänyt johonkin jumiin ja se on vähän, se saattaa olla kipeä ja jotakin tämmöistä. Ja enhän minä sitten osannut yhtään siitä nyt enempää, kun ei se yhtään voivotellut sitä tassua se koira siinä vaiheessa, se vaan haisi se ilmeisesti tassu justiin. Mutta se sitten justi sanoi tämä, että herra jästä, se on ihan tulehtunut, että mä pitää vie lääkäri, että mikä tämä homman nimi. Ja sitten minä selitin, että no minä en ole kyllä huomannut, että en ole saanut odottaa, että tuommoistakin on siinä vielä taustalla. Se vei sitten eläinlääkäriin tämä sen koiran. Se itse joutui maksaa. Se koitti soittaa sille omistajalle ja kaikkea, mutta yhtäkkiä sitä omistajaa ei enää ollut. Se katosi ihan täysin. Siis se ei minkäänlaista yhteydenottoa, kontaktia siihen uuteen perheeseen. Ei mitään. Ja näin ollen se joutui itse maksaa se uusi perhe sen eläinlääkärin. Ja sen jälkeen ne kävi tekemässä sitä eläinsuojelurikosilmoituksen ja näin. 2 vuotta eteenpäin tästä sitten puhuttiin siinä sen uuden omistajan kanssa nämä asiat läpi ja kaikki muutakin tälleen. Ja se siis, se nainen katosi ihan täysin. Sillä oli prepaid-kännykkä ensinnäkin ja Facebook, niin sen Facebookikin oli feikki. Että se ei oikeasti edes ollut sen Facebook, millä sitä tuli sitä viestiä. Minä koitin sitäkin kautta tavoitella, mutta sitten yhtäkkiä sieltäkin on meikät blokaattu ja kaikki on blokaattu sieltä. Mutta sitten 2 vuotta tästä eteenpäin, mulle tupsahtaa, asuin silloin Kalliossa Helsingissä, mulle tupsahtaa kirjepostissa poliisilta. Sinua epäillään eläinsuojelurikoksista. Mä eikä sille, että no ei herranen aika, että mikä tämä homman nimi on. Sitten justiin soitan sinne, että mikä ihme tämä homma on. Sitten ne kertoi, että onko sulla ollut hoidossa tämmönen aatukoira? Sitten minä, että ei ole todellista. Että nytkö se jää, että on ollut, että mikä homma on nimi? Sitten, että joo, että sinua epäillään eläinsuojelurikoksista, tuutko kuulusteluihin? Sitten minä, että no kyllä tulee mielelläni kuulusteluihin, että tämähän menee mielenkiintoiseksi. Että, no, sovittiin sitten kuulusteluajalta, menin sitten sinne kuulusteltavaksi ja
hommahan meni hyvin pitkälti silleen, että tosi paljon kysymyksiä oli ja kaikkea tämmöisiä, niin homma meni hyvin pitkälti silleen, että mulle näytetään kuvia tälleen A4-sella paperilla siitä tassusta, joka on tulehtunut, että sulla oli tämä koira hoidossa, etkö mukaan oikeasti huomannut tämmöistä tassua? Kyllä aika vaikea uskoa, että et huomannut. Sitten minä nyt totta kai sanoin, että ei hyvänä aika. Luuletko, että minä olen joku eläinlääkäri, koiraa ikinä omistanut, jota on hyvää hyvyttäviä, niin koiran tuota hoitoa ilmaisella, niin tuota, nytkö minua rikoksesta epäillään siitä, että minä en ole sitä tuota tassua huomannut, että se on tulehtunut, että ei hyvänä aika. Tämähän on justiin minun syy, eikä se omistaja, että ei herranen aika mitään touhua. Onneksi se kuulustelijanainen, se oli tuota semmoinen perheenäiti ja tosi tuota ymmärtäväinen, ja se oli itsekin alkoi kauhistelemaan sitä tilannetta, kun minä aloin selittää just, että miten se homma meni, että se nainen katosi ja kaikkea tämmöistä, niin se alkoi kauhistella sitä koko tilannetta ja näin, mutta no, ne meni ne kuulustelut hyvin sitten, ja ylipäätään se kahden kuukauden päästä tuli ilmoitus, että ei sinua epäillä mistään sittenkin, että tämä on ihan selvä tapaus, että tämä on tämän omistaja, joka tuota tästä syytteet saa ja näin. Ja tällä hetkellä Aatu on siis, se oli Ristijärvellä onnellisessa uudessa perheessä huostaan otettu. Ei, mutta onnellisessa uudessa perheessä. Siellä on vanha pariskunta, joka koirana se tällä hetkellä on, ja se on saatu kuntoon ja se elää tällä hetkellä aivan uskomatonta elämää. Että siitä meinas tulee ihan kyyden silmään silloin, koska se oli hieno koira. Koirakaveri. Me touhultiin paljon yhdessä ja niin. Semmonen story time. Mulla löytyy kyllä kaiken näköisiä muitakin tarinoita kerrottavaksi, niin katsotaan tuota, miten sitä alkaa jaksamaan tuota tämmösiä kuvailla, että kiinnostaako näitä kuunnella vai mitään, mutta tämmönen tarina tällä kertaa. Enpä minä osaa tähän muuta lisätä tähän loppuun, niin tuota, kiitos jos jaksat tänne asti kuunnella ja palataan seuraavassa videossa luultavasti. Jes, moro!